levyni sotkenut. Se oli minä, kun minä asettelin sinun asioita, mutta mitä me ostetaan kaupasta? Joo, tässä on teillä ostoslista. Kiitos. Missäköhän Pluto on? Niin, onko se lähtenyt jonnekin seikkailulle? No vissiin, mutta ei välitä. Nyt mennään kauppaan. Joo. Kukas Viikko se sinä olet? Se näyttää jotain maskotilta. Mä pissaan sen. Niin mäkin pissaan. No mennään sisälle. Pitää käydä pissassa. Okei. Noin. Onneksi ei tarvitse käyttää vattaa niin kuin viime kerralla. Hei Hannu. Terve tähän. Ei varo vähän. No moi. Mitäs listalla on? Elikkä ensimmäisenä pitää ostaa kaljaa iskälle. No, lähdestä kaljaa. Tämä kaljaa. Seuraavana pitää ostaa semmonen timanttinen kirves sisälle, koska iskä on viikon päästä murhata jonkun. Noin. Kukas sinä olet? Näytät kovin tutulta. Minä olen se, joka antoi ylle Pluton. Mitä muuten tälle kuuluu? No hyvä, mutta Pluto nyt on varmaan karannut, niin ei sillä ole paljon väliä. Oletko sinä Mikkihiiri? Kyllä olen Mikkihiiri. Oletko anna nimmari, please. Ota saapani. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Wow. Tätä. Tämän aiotaan ostaa. Kiva. Niin sä menet mukaan. Sanokaa muuten aputta tälle, että tulee käymään kerhotalollani. Kerhotalolla? Okei, mutta mennäänkö me nyt, mitä seuraavaksi? Ostetaan nyt, meidän piti antaa Iines äidille kukka. Minä valitsen. Tämmöinen. Selvä, no mennään nyt. Taikaa. No, ei välitä siitä. Meiltä vähän krippaa. No, otetaan. Okei. No, paljonko nämä maksavat? Mitäs ostoksia teillä on? Laittakaa sitten tähän pöydälle. No ei siis ei me haluta tiputtaa, mutta tässä on kirves, kakku, kaljaa ja kukka. Okei, odota hetkonen, siis mitä te ostittekaan? Kaljaa! Näyttäkää seikkaita. Odota, se on iskalle. Okei, ei siinä mitään. Se tekis 5,90. Selvä. No siinä on. Kiitos. Hyvää päivää, hyvää Ankan jatkoa. Hei hei. Mikki, tuletko? Minne minun pitäisi tulla? No meidän talolle tietenkin. No totta kai. Täällä on meidän talo. Kuka on käynyt tuolla kusella? No ei me tiedä, kun sitten jatketaan me. En mä tiedä. Aku iskä. Missä sä oot? Iskä. Missä sä olet? Siis studio. Aku. Tuu tänne. Niin. Meillä on sulle vieras. Mikkihiiri. Sinä hiiri. Ja sinä Ankka. Mitä sinä täällä teet? Olin kaupassa ja pojat pyysivät minut tänne. Mitä? Mitä täällä teet? Hetkona, oot se sama tyyppi, joka oli siellä kuppilassa? Mä tulin valittamaan siitä. Hei, avatko ovi? Avatko ovi vielä? Avatko ovi? Kuka kusi mun housuilleni? Kaupalla tänään kello 13. Minä näin, että molemmilla oli räpylät ja nokka. Ja toisella oli raitapaita. En muista mitään. Hei, ja Taneli, tulkaa. Äkkiä ottaa. Eli siis, mitä te olitte tehneetkään sen sille Ei mitään.
että sieltä, että te teitte jotain. Nämä joutui jopa uutisiin. No, Tervetuloa uutisiin. Minä olen Nipanen ja tässä päivän suurin uutinen. 2 poikaa kusivat paikallisen miehen päälle. Ja tässä ovat syypät. Hannu Hanhi, Taneli sekä Aku. Ja pojat olette tehneet. siis oikea asia on se, että me ei tehty mitään, vaan hän itse pissasi housuilleen ja en ota. Joo, sori, mä oon vähän myöhässä, piti käydä karkkikaupassa. Sori, mä oon vähän myöhässä ja ei mitään. Mitä mieltä olet poikkeisiin käytöksestä? Ei se minua haittaa. Joo, elikkä se on ihan huono asia, kun nämä tuhmat pojat ovat käyttäneet niin ilkeästi. Asiasta on ilmoitettu jo poliisille ja emme tiedä vielä enempää. Mutta Aku, mitä aiot tehdä pojille tämän jälkeen? Aion laittaa heidät arestiin. Pitkäksi aikaa? Arestiin? Kuinka pitkäksi aikaa? 4 päiväksi. Joka tarkoittaa. Mitä? Mutta tässä oli päivän uutiset. Kappaine, mitäs tämä on? Ne 2 hullua poikaa. No sepäs. Mitä kutsut hulluksi? Mitä ihmettä sinä täällä teet? Ole hyvä ja poistu. Poistu, hyvä ihminen. Ai hyvä aika. No, minä sitten jatkan minun suunnitelmia. Nyt hän joudutte minun secret placeen. Pelottavaa. Olette täällä Vietetään 4 päivää. Olette siellä 4 päivää. Poliisista hyvää päivää. Hyvää päivää. Mitäs 2 nyt? poikaa täältä. Odottakaa se, että käyn hakemassa heidät. No niin, tulkaa mukaan niin. Mitä? Ei nopeasti. Tämä on erikoistapaus. Mutta, entäs pullamunkki niin? No niin, herra poliisi, tässä on ne 2 poikaa. Minne me joudumme? Te tulette mun mukaani. Miksi? Ai vankilaan. Mies, jonka päälle pusitte, antoi raportin, että teidät pitää pidättää. Mitä? Viedäpä meidät vankilaan. On näitä. Hetkinen. Ai telkien taakse, kaltereiden taakse, tuonne. Kyllä. Nyt. Hei. Hei. Voin auttaa teitä. Minulla on tiirikka. Mukaani. Okei. Nyt sä kuulostat ihan kuolleelta. Ja niin, tule mukaani. Tämä on minun No salari. mitä suiku lähtee sen? Ai Nyt salari. mennään karkuun. Hei pojat, tulkaa takaisin! Tulkaa tänne! Jättidonitsi! Täällä on jättidonitsi! No niin. Tule! Hetkonen vähän tämän aidan yli. Otetaan yli niin parkkoon. Minä rikon sen mieluin. Tuonne linnaan. Tänne linnaan. En pääse aivan yli. Tämä mökki on paljon turvallisempi. Jes, se tyyppi, joka seurasi meitä, oli läski. Niin oli. Mitä sinä sanoit? Ei se poliisia. Niin poliisi on läski. Ydä pulla mun. Ei, katso tätä, siinä on ihana kirja. Se on niin mahtava. Tässä yksi. Otetaan pultakahveet. Joo, ja niin Pasi Possu matkasi
kanssa, mutta eräänä päivänä ilkeä mies tuli ja vei possun pois. Ilkeä mies vei possun autoonsa, hän alkoi ajaa täydellä vauhdilla. Se oli pakettiauto. Ei poliisi. Mä tiedän missä ne Possu tyypit ei on. Ne on halunnut olla tuolla. siellä. Tossa Yhdessä talossa. vaiheessa possu alkoi yrittää saada ovea auki. Hän yritti kaikilla tavalla saada sen Tossa oven talossa. auki. Mikään niistä ei toiminut. Kunnes possu yritti avata sen, se toimi ja possu juoksi ulos. Ei mennyt kauan, että se jonnekin, koska se ajoi. Mitä te pojat täällä teette? Ei ainakaan lueta salaisia Pasin tarinoita. Nyt saatte turpaan. Danieli tulee. Ai, nyt. Haha. Et pääse pois. Ei, älä. Kukaan ei satota minun akkojani. En puhuta minun rolasestani. Tulee. Jumalavoimat. Minusta tulee Jumala. Oikein Tuomi. Nyt se poliisi. Ei! Auttakaa! Ei tämän näin pitänyt mennä. Et saa minua kiinni. Kyllä se on, koska minä olen sinun edessä. Nyt otetaan ja huiskitaan Hävisi. peräreikään. Missä se on? Täällä. Ja. Äkkiä. Porkkana. Nyt te menette ruokakauppaan. Mikäs nyt? Mikä teillä on? Ihan sama. Vai muista viime kerran? Kiitos kun katsoitte. Tähän päättyi Hannu Hanhen karmea iltapäivä. Se oli se ja muistakaa pysyä. No päivä. Ja muistakaa pysyä ankkasina. Heippa hei ja ankkasina voi. Popsit, popsit, porkkana, hampaita se vahvistaa. Nami, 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 porkkana, hampaita se vahvistaa. Haukka, haukka, nami, nami, hedelmä, omena tai päivä. Aha, Pluto Virkule. Maista, maista, mansikkaa, sitä ei voi vastustaa. Nami, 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 mansikkaa, sitä ei voi vastustaa. Popsit, popsit, porkkana, maista, maista, mansikkaa. Haukka, haukka, hedelmä, sitä ei